tärkeetä. Tosi helppoa tulla tähän Robinin jälkeen, sä oot, no niin morjes, mä oon tämmönen pikku paskablokka. Joo. Ei rupesin tossa päkkärillä kelaamaan, että mitä mä edes teen täällä. Niin, että miksi mä oon täällä, täällä on Dudesonit, täällä on Robin, täällä on niinku oikeitakin julkiksi ja sitten laittaa muut tähän lavalle. No ei se, milloin mä päädyin tänne, siitä on jotain pari kuukautta heräsin pienessä krapulassa siitä joku torstai, kun kotoa olin keskiviikkona ollut vähän katsomassa yötä ja menin siihen kapesin itteni bokserin tällaista tietokoneelle ja aloin Suomen Pein ja Jerrys Jatskia ja Raaveen palleja ja toi puhelin alkoi soimaan. Pelkkä numero soittaa, mä katson, että kun lehtimöjä, että kuunnellaan nyt sitten niitä Seiskan juttuja tai jotain muuta vastaavaa. Ja vastaan siihen luuriin, että Rantamaa ja tulee, joo morjes, täällä on Elisa, toi Madventuresin tuottaja. Madventuresin tuottaja? Soittaa mulle. No, mitä Elisa? Ja sanoi sä oot kuulemma Tupekoniin tulossa, että haluatko sä Hartwall Areenalle lava-aikaa? Tää oli joku pilapuhelu, joo. No ei mitään, nyt ollaan tässä ja se mistä mut yleensä tunnistetaan on se, että mulla on tapana avautua aiheesta. Ja mun yksi pyydettyimpiä postauksia on Homoviha Part 2. Ja jos ette ole nähnyt sitä ykköstä, niin olette varmaan ihan tyytyväisiä, eli ei kannata käydä edes katsomassa. Ei, mutta ihan tosissaan, silloin ennen vanhaa, mä sanoisin keskiajalla, homoutta pidettiin sairautena. Siis ihan niinku oikeesti sairautena, niinku vaikka rutto, tai flunssa, tai joku muu tämmönen sairaus, miettikää. Niin, miettikää sitä, että jos olisi vielä tänä päivänäkin, sitä pidettäisiin sairautena. Miettikää, jos menette vaikka kotipileisiin, menette istumaan siihen ihan rauhassa, joo, kaikki on hyvin ja kaveri tulee siihen viereen, näyttää vähän sellainen huonovointiselta ja on tosi hiljainen ja sitten se kysyy sieltä, että no, Marko, miksi et sä juo, miksi sä oot ton näköinen? Se on sillain tosi vaikeena, että Ranttis, älä nyt kerro kelleen, mutta mulla on ollut toi homous maanantaista asti. Ei jumalauta, sulla on homous! Näytäkin kyllä ihan kalpeelta. Menit vähän kauemmas, ettei tartu muhunkin. Mäkin alan kohta käyttää kaulahuudaa ja konkkenreppua. Ja oikeesti, sitten rupesin kelaamaan sitä, että jos homous olisi sairaus, niin miten sitä hoidettais sitten? Jos sulla on kuumetta, niin sä vedät puranaa, kanakeittoa ja jaffaa, otat vähän lepoa, niin homoille lääkäri määrää sitten kevyitä annoksia heteropornoa ja moottoriurheilua. Tietysti pahimmat tapaukset pistää suoraan strippiklubille. Ei siinä. Katos, mitä löytyy täältä seuraavaksi. Joo, avioliittolaki. Jotkut teistä varmasti huomasi, että tasa-arvoinen avioliittolaki ei mennyt läpi. Voi jumalauta! Ottiko te tosissanne? Nyt on vuosi 2014, eikä mikään keskiaika. Se oli kaunis yksi aamu, kun mä taas kampesin itteni siihen tietokoneella ja joku tuli laittamaan mulle äsken, että joo, ootko nähnyt tän uutisen jo? Avasin sen ja katsoin, että juu. Sitä vastaan on äänestetty. No otin sen hiiren siitä rauhallisesti käteeni ja silittelin sitä siinä ja paiskalin seinään. No ei sekään vielä niin paljon ottanut päähän, mutta se, kun mä sitten ajattelin, että luetaan nyt vähän näitä kommentteja, että toivottavasti siellä olisi jotain järkevää. No mitä siellä kommenteissa lukee? Siellä on näin jumalauta ihmiset kommentoimassa, että hyvä! Kerrankin tehtiin oikein! Nyt on kerrankin päätetty asiat kunnolla! Haha! Voitais lähettää homot Ruotsiin! Niitä ei täällä kaivata! Jeh! No, se on just tätä samaa jengiä, jotka on sitä mieltä, että no lesbous on ihan söpöä, mutta hyi helvetti niitä homoja. Ei mahdu mun päähäni. No, sitten mä rupesin hakea heti motiivia sille, että minkä takia sitä ei hyväksytty. Mä oon tässä 2 kuukautta nyt koittanut saada selville, että minkä takia tasa-arvoinen avioliittolaki ei mennyt läpi. No, mä en ole kuullut vieläkään yhtäkään hyvää argumenttia. Yleisin on se, että Raamatussa lukee, että se on väärin. Raamatussa lukee, että se on väärin! Älkää edes aloittako. Ei mun kanssa, ei tänään.
No? Sitten sitä kuulee myös, että homous on luonnotonta. No niin, no. Ja tää kommentti tulee usein juurikin näiden uskovien suusta. Rupesin siinä kohtaa kelaamaan sitten vetten päällä kävelyä ja puhuvia käärmeitä ja jotain muita jänniä ihmettekoja. En mä tiedä kuinka luonnollista se on. Helvetti, katso vaan taskuihinne. Täällä näkyy 1 000 000 kameraa, kännyköitä. Onko ne luonnollisia asioita? Onko se luonnollista, että te voitte soittaa toiselle puolelle maapalloa? Ei sekään ole luonnollista. Miksi jonkun tarvis olla luonnollista? Onko geenimanipuloitu ruoka luonnollista? Ei. Mitä sitten? Ei. No, yksi argumentti, ehkä kaikkein säällikkäin mitä mä oon kuullut tätä vastaan, on se, että no, Aleksi, se on kato semmonen juttu, että jos me hyväksytään tasa-arvoinen avioliittolaki, niin se tarkoittaa sitä, että sitten ihmiset haluaa mennä naimisiin kato seuraavaksi vaikka kissojen kanssa tai koirien kanssa. Mä totesin siihen, että no totta kai! Sillä samalla sekunnilla kun se hyväksytään, niin mä kävelen sinne toimistoon ja sanon, että jumalauta, nyt mä haluan pöydänjalan kanssa naimisiin! Kiitos Kuku. Joo, mulla annettiin kauhean vähän aikaa tähän, Robinin lähtisi liikaa. Ja ei mulla ole kauheasti enempää tähän ja itse asiassa parempi pitää näin lyhyen, että mä mokaan tätä. Oikeesti, pitäkää hullu ilta. Nähdään YouTubessa.